oikeesti, milloin ne voi oikeesti tulla? Tulitteko te jo? Ei. Nyt ne ainakin tuli. Moi, tulkaa vaan. Ouch. Mä tuun. Au. Tuu jo. Ouch, Chase. Ja vielä viikon kerran. Mä en oo Chase. Mä oon Mike. Vielä viimeisen kerran. Okei. Arkaa mitä? Mä hajon järjestää yöbileet. Mahtavaa. Jee, yöbileet. Mitä me sieltä tehdään? Voitaisko suunnitella mennä vaikka ostaa ruokaa? Mähän listan. Ouch. Ouch. Ei ole yhtään hauskaa. Menkää kaikki tähän eteen. Jei. Miss mä oon? Ai tossa, justiin eessä. Olen tossa. Mike ja mä mennään kauppaan ostaa ruokaa. Sinä ja minä siis. Niin, sitten... Au, hui, kamala. Janika ja Oona, te jäätte tänne siivomaan. Selvä. Mulle käy. Ja muuten mahtavaa. Mut jotain vielä puuttuu. No ketkä vielä puuttuu? Siis musta tuntuu ihan niin, kun jotkut puuttuis. Oli auki. Hienoa, sä tulit vihdoinkin ja mä kaaduin. Entäs sun veli? Ouch. Siis... No Oona, entäs sun veli? Au. Mietään porukas nyt. Noin, siis kaikki on nyt tehty. Me tehtiin se niin nopeasti, kun ikinä pystyttiin. Niinpä. Ja mä kävin kaupassa. Niin me tehtiin se niin nopeasti, kun ikinä pystyttiin. Ja nyt otetaan vaan vieraita. Mut hei. Otetaan siis... mut hei. Ouch, anteeksi, mun kamala vähän. Ei se mitään. Yksi homma. Entäs sun äitis? Se tulee vasta huomenna aamuna. Okei. Mahtavaa. Laittakaa ne avaimet, muistakaa. Jop. Ja nyt painetaan muita.